Tällä videolla kerron, mitä aineistonhallinta on ja miksi se on tärkeää. TKI-toiminnassa aineiston hallinnalla tarkoitetaan tutkimusaineistojen hallintaa. Tutkimusaineistoa on kaikki sellainen aineisto, joka tuotetaan tai kerätään tutkimuksen tai kehitystyön toteuttamiseksi ja johon työn tulokset perustuvat. Se ei siis tarkoita pelkästään tieteellistä perustutkimusta, vaan myös erilaista soveltavaa tutkimusta ja kehitystyötä, jota myös meillä AMKeissa paljon tehdään. Tutkimusaineistoa ovat esimerkiksi haastattelut, kyselyt, palautteet, litteroinnit, äänitteet, erilaiset videot, piirrokset, kirjoitukset ja valokuvat, erilaiset mittaustulokset, erilaiset näytteet, muistiinpanot, työpaja-aineistot, tutkimuspäiväkirjat, toisen aineiston pohjalta luotu aineisto ja sitten myös itse tuotetut aineistot, pois lukien kuitenkin julkaisut. Aineiston hallinta tarkoittaa, että tutkimusaineisto on ensinnäkin kuvailtu tai dokumentoitu niin, että aineistoa on mahdollista ymmärtää ja tulkita oikein. Kuvailutiedoista käytetään myös nimeä metadata. Aineisto on myös luotu, tallennettu ja järjestetty niin, että data säilyy käyttökelpoisena ja luotettavana koko tutkimuksen elinkaaren ajan. Ja kolmanneksi tutkimusetiikka, tietosuoja ja tietoturva on varmistettu. Aineistohallinta on tärkeää ainakin 4 näkökulmasta. Ensimmäisenä on TKI-toiminnan laatunäkökulma. Aineistonhallinta on osa hyvää tieteellistä käytäntöä, johon korkeakoulut ovat sitoutuneet sekä TKI-työssään että opetuksessa ja ohjauksessa myös. Jos aineistoja ei ole hallittu hyvin, tulosten luotettavuudelta putoaa pohja. Myös pienet aineistot ansaitsevat hyvää hallintaa. Toisena on sitten riskinhallinnan näkökulma, eli hyvällä aineistohallinnalla vältetään erilaiset TKI-toimintaan liittyvät karikot, kuten tietoturva- ja tutkimuseettiset ongelmat, aineiston laatuun, saavutettavuuteen ja luotettavuuteen liittyvät ongelmat, sopimusoikeudelliset ja immateriaalioikeuksiin liittyvät ongelmat ja aineiston avaamiseen ja jatkokäyttöön liittyvät ongelmat. Virheiden paikkailu jälkikäteen vie yleensä enemmän resursseja kuin kaiken hoitaminen kunnolla alusta alkaen, ja toisinaan se voi olla jopa mahdotonta. Kolmantena näkökulmana on TKI-hankkeen sujuvuuden näkökulma. Hyvä hallinta vähentää hankkeessa työskentelevien työtaakkaa, kun aineistot on kuvailtu selkeästi ja ne löytyvät myös helposti. Systemaattisuus ja ennakointi tekevät hanketyöskentelystä paljon sujuvampaa. Ja viimeisenä on vielä sitten osaamisen näyttämisen näkökulma. Hyvä aineistonhallintasuunnitelma osana rahoitushakemusta on viesti rahoittajalle osaamisesta ja se voi parantaa myös mahdollisuuksia saada rahoitusta myös silloin, kun rahoittaja ei suunnitelmaa edellytä. Se on myös näyttöä osaamisesta omalle organisaatiolle ja hankekumppaneille. Erityisesti jatkokäyttöön kelpaavat ja julkisiksi avatut aineistot ovat myös merittitekijälleen ihan samalla tavalla kuin julkaisutkin. Tutkimusdatan elinkaari TKI-toiminnassa koostuu 3 vaiheesta. Ensimmäisenä on suunnittelu, jolloin aineistonhallintasuunnitelma laaditaan osana hankesuunnitelmaa. Aineistonhallintasuunnitelmassa voidaan ottaa kantaa esimerkiksi sellaisiin asioihin kuin tutkimusluvat, eettinen ennakkoarviointi ja sen tarve, sopimukset, GDPR eli tietosuoja-asiat ja sitten myös rahoittajan ehdot. Toisena vaiheena on toteutus, jolloin aineistoa sitten kerätään, sitä tallennetaan ja käsitellään. Tähän vaiheeseen kuuluu olennaisena myös aineiston kuvailu, eli dokumentointi, jota voi ajatella ikään kuin aineiston käyttöohjeena. Aineiston keruussa tulee huomioida tutkittavien informointi ja suostumus, jos tutkimuskohteena on ihmisiä. Myös tietosuoja ja tietoturva tulee huomioida aineistojen tallennuksessa. Kolmas vaihe on päätös, jolloin pitää päättää, mitä aineistolle tapahtuu. Tuhotaanko se, arkistoidaanko se vai avataanko se ehkä. Tässä vaiheessa aineisto tulee myös ilmoittaa Metropolian tutkimusdatapolitiikan mukaisesti datakatalogiin. Jos aineisto säilytetään ja avataan, sitä voidaan mahdollisesti jatkokäyttää sitten myös uusissa TKI-hankkeissa, opinnäytetöissä, opetuksessa tai ehkäpä jopa yrityksissä. Eli tutkimusdatan elinkaari saattaa jatkua, vaikka hankkeen elinkaari päättyisi.